Tuossa mulla on 100 grammaa kaurahiutaleita, hunajaa joku 30 grammaa, omenamehuu, täysmehu tiivistettä itse asiassa, on nirsa, tai siis vittu köyhä, kahvia, täällä on proteiinia 30 grammaa ja kreatiinia. Joo, näissä on yhteensä ehkä joku about 620 kaloria on mun veikkaus, mä katson sen pian. Tää on mun ampuola. Aika perus nykyään, kun asun yksin. Ihan VTV, mä en muuten koskaan puhunut kameralla oikeastaan suomeksi, tää on ihan vitun outoa. Mutta katsotaan mitä tässä tulee. Mulla ei näyttää, mutta tässä on. Että varmaan nää, näette ehkä vitamiinit. Eli omega 3, monivitamiini ja magnesium. Perus stäkki, niin sanotusti. Tässä on tosiaan jauhelihaa ja riisiä, jos ette tajunnut vielä. Mulla mä ostin vaan 600 grammaa jauhelihaa, mutta tulee 200 grammaa jauhelihaa yhteen tällaiseen, joten mulla ei riittänyt yhteen, koska eilen mä kävin riisiä 4. Mä en tiedä kaupassa kun on, mä otan nyt roskiksesta, mutta on tiedättekö näitä. Niin, noita on 400 grammasina, sitten noita on myös 300 grammasina. Ja K-kaupoissa on niitä vain 300 grammasina ja S-kaupoissa Lidlis on niitä 400 grammasina. Ja mä käyn usein K-kaupassa, K-marketissa, mikä vittu se onkaan. Niin sit on ihan vitun monen struggle, koska mä saan vaan, kun mä en sit halua ostaa taaskaan 900, et mä ostasin $3, koska sit se menee yli, mulla jää siitä 100 grammaa yli, niinku mitä vittu mun siltä. Joo, mä en oo vielä käsynyt mun ampalaa, kello on niinku, mitä se on, 1:30. Tässä on vielä vikat. Jämät proteiinista, joo. Mennään kaverin kanssa treenaa tossa kolmen maissa. Tänään on kyykkyykkönen. Tän blogin tokavikatreeni. Kolmen viikon päästä opiskelijoiden voimannostokisat. Mä menen sinne rentoon sarjaan. Vähän kokeilee, että miltä tuntuu. Joo, meikä syö tosta nytte tommosen ruuan. Ja pelaamaan vähän lolia. Kautta pre-workout meal. Tosiaan 200 grammaa lihaa. 112,5 grammaa riisiä, se on tarkkaa. Vähän sen sweet chili kastiketta, koska mä oon kyllästynyt pelkästään jauhelihaa ja riisiä. Pitäis laittaa tomaattia ja kurkkuu myös, mutta I don't have any. Omenamehua jälleen. Ja joo, tosiaan lähden ihan pian gymille. Katon lovimatseja tässä. Worldsit on tällä hetkellä menossa, joten olen fani. Kamera. Onko? Ei olekaan. Tää on EOS 600. Sama mikki sulla. Tee voi tuonne. Ah joo. Mä ajattelin vlogaa vähän tänään pitkästä aikaa. Onks sun YouTube käynyt? On mulla. Mitä vittu, mä en ole ei kun vittu, mitä teen englanniksi video? Eiks tee? No joo, mä tään tein Suomessa. Tänne Turkuuhan tuli BTV 10 tossa joku aika sitten ja meillä on täällä Respa vastaava Erno ja Miro heräs tunti sitten. Näyttääkin siltä. Kuuntele se klippi.
Tää soi jotain Ariana Grande. Tai mitä tää on? Siis saaks tää laittaa jo omaa musiikkia? Saa. Ai saa laittaa? Joo, jono. Mutta ihan niinku vaihtaa biisiä. Ihan kohtalainen kyykkysessio. Mä otin jo viime viikon 180, niin... No, se oli vähän mitä oli. Ei ollut voimaa. Nyt alkaa pieni lepo. Musta tuntuu niin vitun epämukavalta puhua suomea tälle kameralle, kun mä oon tottunut puhua aina englantia, mutta... Joo, pari lepoviikkoa tai lepoviikko, sit piikataan, ja sit onkin jo kisaviikko. Saa nähdä, mitä valmentaja ohjelmoi mulle, mutta toivotaan, että kaikki menee hyvin. Mene töihin. Vähän on ollut niinku hakusessa nyt tää treeni, et ei oo oikein voimaa saanut tulee. Viime viikolla 180 kyykys, tällä viikolla 180 kyykys, viime viikolla 240 mave, tällä viikolla 240 mave. Penkissä mä sain 5 kiloa lisää vielä viikolla viikolle, mutta no, tää nyt oli vähän mitä oli. Jatketaan harjoituksia niin sanotusti nyt. Mä oon treenissä valmis tosiaan ja mä menen kotiin syömään jauhelihaa ja riisiä ja Erno on täällä vielä pari tuntia juomassa kaakaota. Vai mitä? Kyllä mä oon. Kiitos. Vähän on sinistä, mutta ei oo. Aika vitun sekalainen vlogi. Mä oon nyt syömään. Tossa on itseasiassa loput siitä mun päivällisestä, mitä mä söin ennen saliin, koska mä en jaksanut sitä kaikkea. Joo. Laittakaa hei kommentteihin, jos tykkäsitte tästä suomenkielisestä vlogaamisesta. Tää on mulle jotenkin tosi outoa. Mä oon tottunut tekemään englanniksi, mun tekee mieli puhua koko ajan englantia tälle kameralle. Joten, joo, katsotaan jos mä oppisin tekemään vähän suomeksi näitä. Voi auttaa ja saattaa ehkä tulla enemmän katsojia, kun suomalainen kuitenkin itse olen myös. Joo. Niin. Laittakaa peukku jos tykkäsitte ja... No saa laittaa alaskipäin jos ei tykännyt jostain syystä, mutta kuka nyt mun videosta ei tykkäisi, niin... Ensi kertaa.